tervehdys. Nyt on kuulkaas Helsingissäkin niin kylmä, että Runebergin torttukin jäätyy jo ilmassa. Mutta ollaan nopeita, ettei kieli kangistu. Yleisradio vaihtoi vihdoin kysymyksensä puoluekannatusgallupissa ja kysyi tammikuun mittauksessa, ketä äänestäisitte, jos kuntavaalit pidettäisiin nyt. Kuten muistamme, 4 vuotta sitten Yleisradio vaihtoi eduskuntavaalikysymyksen kuntavaalikysymykseen jo kuukautta aikaisemmin, mutta parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Ja kuten oli odotettua, niin ainakin 3 kärjessä tapahtui lievää tasoittumista. Se tiedettiin, että näin saattaa olla, kun kuntavaalit ovat kyseessä. Itse asiassa tilanne on hämmentävästi jopa samanlainen kuin tammikuussa 4 vuotta sitten 2017 ainoastaan sillä erotuksella, että tässä nykyisessä kannatusasetelmassa perussuomalaiset ja keskusta ovat vaihtaneet paikkaa. Mutta esimerkiksi sosiaalidemokraatit ja kokoomus ovat likipitäen samoilla kannatuslukemilla kuin millä 4 vuotta sitten lähdettiin liikkeelle. Siitä on jännittävää ponnistaa kohti vaaleja, joita jostakin kumman syystä jotkut yrittävät siirtää koronavarjolla tietysti. Onneksemme vastuulliset poliitikot näyttävät pikemminkin etsivän keinoja kuntavaalien pitämiseen turvalliseksi kuin tekosyitä niiden siirtämiseen, joten eiköhän ne pidetä ennakkoäänestysaikoja pidentämällä, mahdollisesti kotiäänestystä lisäämällä ja niin edelleen. Käyhän sitä aika moni lähikaupassakin, eikä tuo ennakkoäänestys sen kummallisempi toiminto taida olla. Nyt kun koronarokotukset on saatu käyntiin, niin keskustelu rokotustahdista saa väliin vähän koomisiakin piirteitä. Tässähän tulee käymään ihan samoin kuin maskien kanssa, että ensin niitä ei ole. Ja sitten lopulta niitä on niin paljon, että joka paikassa on syksyllä, nimittäin rokotetta piisaa, se on ihan saletti. Oma veikkaukseni on, että 80% suomalaisista on rokotettu juhannukseen mennessä, saa ottaa talteen. Muutenhan tämä rokotusten keskivauhdin laskeminen on aika hölmöä puuhaa, se on vähän niin kuin laskisi alkoholin keskikulutusta taloyhtiön pihatalkoissa ennen kuin taloyhtiön puheenjohtaja tuo sen kaljakorin siihen pihagrillin viereen. Et sen jälkeen keskikulutus varmaan kasvaa, niin kuin tässä rokotushommassakin. Toinen suomalainen erikoispiirre on keskustelu maskeista, joka taas ottaa uusia kierroksia, kuten muistamme, ensin keskusteltiin siitä, että pidetäänkö maskeja vai ei. Ja juuri kun näytti siltä, että tämä homma on saatu jotenkin ratkaistua, niin joku meni ehdottamaan, että pitäisikin pitää jotain tietynlaisia maskeja. Kuten Työterveyslaitoksen herra aivan oikein televisiossa sanoi, niin kauan kun tuolla kylillä kulkee maskittomia ihmisiä, niin on melko järjetöntä puhua siitä, että minkälainen sen maskin pitäisi olla. Ulkomailta Ruotsi kiristää maahantuloa viikonloppuna ja ihan totta, se on se sama Ruotsi, joka maaliskuussa aneli suunnilleen polvillaan Suomelta, että älkää nyt vaan panko mitään maan sisäisiä rajoituksia, esimerkiksi Uudenmaan sulkua pystyyn. No, kyllä tämä nyt varmaan rajoittaa hiukan sitä nuuskarallia Tornionjokilaaksossa, mutta tietysti ruotsalaisilta voisi kysyä, että kumpaan suuntaan ajattelitte sitä rajaliikennettä rajoittaa noin aikuisten oikeasti. No, lännen lisäksi tasapuolisuuden nimissä myös Itävaltaan Venäjän viranomaiset ilmoittivat, että tämä Navalnyi-mielenosoitus oli pakko hajottaa sen takia, että sillä ei ollut lupaa, koska kukaan muukaan ei ole tähän asiaan puuttunut, niin muistutettakoon nyt kuitenkin siitä, että näin suomalaisesta näkökulmasta perustelu tuntuu lievästi oudohkolta, koska meillä Suomessa mihinkään mielenosoitukseen ei tarvita minkäänlaista lupaa, ainoastaan ilmoitus. Ja onhan sekin nyt tietysti hiukan erikoista, että osa mielenosoittajista on pidätetty koronasaniteettimääräysten rikkomisen vuoksi ja nyt ainakin kuvista päätellen he ovat melko lailla sillit suolassa siellä putkassa. Et
se ei ilmeisesti koske sitten putkaviranomaisia tämä. Mutta menkööt Navalnista 5. Mutta idästä puheen ollen, itäradan linjauskilpailua näyttäisi johtava vaihtoehto, jossa seuraava itärata vedetään Porvoon kautta Kouvolaan. Kotkalaiset luonnollisesti mököttävät tästä ratkaisusta, mutta kotkalaisia voi lohduttaa sillä, että tuskin enää kolmatta oikorataa voidaan Helsingistä Kouvolaan vetää, joten varmaan sitten se seuraava rata joskus hamassa tulevaisuudessa menee Kotkan kautta Pietariin. Pysykää turvassa!